Ja pitäähän meillä kokoomuksessa olla hyvinkin arvovaltaisia valtuutettuja mukana toiminnassa. Ja meillä on nimittäin opetusneuvos Antti Rastila, joka palaa ja jotta meillä ei olisi pelkästään vanhoja konkareita mukana meillä valmistoryhmässä, niin poissa olevana Juho Neuvonen tuolta Jyväskylän yliopistosta. Myös Uhtoverta edustaa yrittäjätaustainen Suvi Viisgren, joka nousee valtuustoon. Lämpimät ja Terhi Pulli myös meidän valtuustoryhmästä uusiin paikkansa vielä. Hyvä Terhi! Ja viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, meidän uusia tulokkaita myös Anna-Maria Nurmi, rehtori 148. Huikea tulossa. Kolme toista, toinen toista on huikeampaa valtuutettua. Lämpimät onnittelut teille paikalla olijoille, lämpimät onnittelut niille, jotka jännittivät kotisohvilla. Ja iso kiitos joka ikiselle ehdokkaalle. Nimittäin valtuutettujen määrä tulee puolueen saamasta kokonaisäänimäärästä. Ja se tulee teidän jokaisesta panoksesta. Joka ikinen teidän saama ääni toi tämän oikeastaan. Kiitoksia teille ja onnittelen valtuutettujille. Aletaan vielä hengellä. Kiitos paljon Niilo, ja mä haluan omasta ja varmaan monen ehdokkaiden puolesta lämpimästi kiittää meidän kaikkia ehdokkaita ja järjestöväkeä tästä erinomaisesta työstä ja ponnistuksesta, mitä on tehty. Niilo tuossa luetteli niitä saavutuksia, mitä yhdessä on nyt saavutettu, ja on hyvä huomata, että itse asiassa Jyväskylässä ainoastaan kaksi puoluetta pystyy nostamaan kannatustaan, kokoomus ja perussuomalaiset. Kaikki muut puolueet menetti täällä kannatustaan, ja se on erittäin loistava saavutus. Teette siihen ihan huikean työn, ja kaikkien ehdokkaan ja koko järjestökentän panosta on tarvittu kaikki nämä viikot ja kuukaudet, kun on tehty tätä vaalityötä. Nämä on nyt alustavat vaalitulokset, jotka saatiin, ja nämä saattaa jonkin verran vaikuttaa vielä nämä tarkistuslaskennat henkilöiden äänimääriin ja löytää muutoksia, niin saattaa tulla joskus varavaltuutettujen ja valtuutettujen osalta. Näin tapahtuu, mutta kaikkien valtuutettujen ja varavaltuutettujen, missä järjestyksessä tullaankaan sisään, niin tehtävä on erittäin tärkeä, ja joka tapauksessa tarvitaan myös monille muille luottamuspaikoille henkilöitä. Ja tässä meillä on siihen äärimmäisen sitoutunut ja osaava tiimi, joka tänään on tässä paikalla. Ja tämä ei mitenkään olisi ollut mahdollista, tämä huikean hieno tulos ja saavutus ilman meidän erinomaista kunnallisjärjestön puheenjohtaja Niilo. Niilo on tosi monessa käänteessä osoittanut olevansa todella taikuri silloin, kun on taikuria tarvittu. Sä oot tehnyt aivan huikean työn, Niilo. Mä haluan kiittää meidän kaikkien puolesta sua. Ja samoin meidän järjestössä uutterasti työskennellyt Karoliina, joka oli myöskin itse ehdokkaana siellä. Lisäksi meidän piiritoimistolla on ainakin paikalla meidän toiminnanjohtaja Eve, joka on uudastanut yötä päivää. Ja nyt en näe, onko täällä muita. Valtteri ei taida olla täällä nyt paikalla, mutta Valtteri on ollut aivan korvaamaton meille kuluneiden kuukausina. Ai hän on ääniä laskemassa vielä. Ja jäikö vielä joku meidän toimihenkilöistä mainitsematta? Toivottavasti ei. Mutta mä haluan meidän kaikkien puolesta lämpimästi kiittää teitä kaikkia. Tämä on ollut tosi hieno kokemus olla mukana ehdokkaana. Ja nythän se meidän työ sitten vasta tästä alkaa. Ja teitä kaikkia tarvitaan taas siihen mukaan. Mutta tänään voidaan vähän juhlia tätä hienoa saavutusta. Kokoomus nosti Jyväskylässä kannatustaan ja sai lisäpaikan. Ja se on tosi hieno. Lämmin kiitos kaikille. Hyvä.